Varmaan kaikki on oppinut jotakin tästä, mutta kyllä mä tekisin tämän asian ihan samalla tavalla. Ja mä luotan, olette oppinut? No, mä luotan siihen edelleen, että Suomen Akatemia, Sitra ja Tekes tämmöisissä vastaavissa tilanteissa pystyvät tekemään reilusti sen päätöksen, minkä haluavat tehdä. Eihän siitä tule mitään, jos me emme voi tuotaan. Eli te olette, että he ovat oppineet? Ei, emme ketään syytä. Me varmaan kaikki opitaan joka päivä monenlaisia asioita. Itsekin olen tässä prosessissa paljon oppinut, mutta kyllä mä tämän tekisin ihan samalla tavalla. Ihan samalla lailla. Kun puoluetoverinne Ilkka Kanerva oli viettänyt 60-vuotispäiviään kavereiden rahoilla, niin sanoitte näin. Vaikka hänellä ei siinä varmasti pahaa tarkoitusta ollut, niin kannattaa miettiä hyvin tarkkaan, miltä asiat tuntuvat ja näyttävät. Kyllä. Näin sanon silloin. Miten reflektoisitte tämän himastapauksen ja tämän 7000 euron kohdalla? On hyvin vähän tekemistä toistensa kanssa. Miltä asiat kerroin, näyttävät? No, ehkä siitä jotakin kertoo se, että oli tämä aloituskeskustelu Säätytalolla, jossa oli toimittajia ja tupatäynnä ihmisiä. Ja minä siellä kerroin tämän prosessin esimerkiksi. Ei se silloin herättynyt kenessäkään mitään. Nyt tässä on jotakin ehkä muuta, joka ei tähän prosessiin suoranaisesti liity, joka on sitten nostanut keskustelua. Mitä se? En lähde sitä arkeen. Mutta teidän mielestänne edelleenkään ei pidä tämän tapauksen kohdalla miettiä, että miltä asia tuntuu ja näyttää. Aina kannattaa miettiä sitä, jotta oikeudentuntoisuus ja oikeudentajuisuus pysyy kunniassa. Mutta mä oon yrittänyt kertoa avoimesti kaiken, mitä olen tehnyt. Ja olen sitä mieltä, että tämä on hyvä projekti edelleenkin. Nyt mä toivoisin, että vaikka 1500 ihmistä on jo varastanut tämän sinisen kirjan, niin sitä varastaisiin vielä enemmän. Ja kun jatkotutkimus valmistuu, että siitä käytäisiin myös innostunutta sisällöllistä keskustelua, ei pelkästään tätä prosessia. Pääministeri Katainen, kiitos. Kiitos. Toivottavasti kuulette, mitä pääministeri sanoi, ja kuulette myös, mitä me nyt täällä sanotaan. Me voidaan vaan pahoitella näitä ääniongelmia. Ihan kohta käydään keskustelu tasa-arvoisesta avioliittolaista. Joo, mutta